Tampereella marssitaan viikonloppuna köyhyyttä vastaan ja nostetaan kissa pöydälle muutenkin monin tavoin. Ja yksi esiin otettava asia on tietysti se, että ongelmat eivät tule yksin. Diakoni Antti Kulmala, kun ihminen tulee sinun luoksesi juttelemaan, niin se päällimmäinen asia saattaa olla se, että rahat on loppu, mutta mitä muuta siihen sitten liittyy? Se voi olla se ensisijainen syy hakeutua diakonin vastaanotolle, mutta usein sieltä taustalta sitten löytyy jotain muitakin syitä. Jäädään jutulle siinä ja kertaillaan tilannetta ja huomataan, että sitä juttua vaan tuntuu riittävän. Ihmisellä usein on tarve puhua paljon muustakin. Usein siitä tympääntymisestään ja turhautumisestaan ja masentuneisuudestaan siihen tilaan, joka tuntuu vain junnaavan paikallaan. Kuinka helppo on tulla puhumaan tuommoisista? Eletään kuitenkin tämmöisessä yhteiskunnassa, jossa ajatus on se, että pitäisi pärjätä, niin sitten kun ei enää pärjää ja jotenkin on köyhtynyt eikä pääse eteenpäin, niin häpeääkö ihminen sitä tai onko sitä vaikea puhua? Kyllä sen aistii usein ihmisestä, että kynnys saattaa olla todella korkea hakeutua keskustelemaan tämmöisistä asioista. Se häpeä ehkä johtuu usein siitä, että ihmiset vertailee sitä tilansa sitten toisten elämäntilanteisiin ja huomaa sitäkin kautta, että heillä on asiat huonommin ja huomaa elävänsä puutteenalaisempaa elämää kuin ehkä ihmiset ympärillään muuten. Miten siihen häpeä-asiaan voidaan sitten pureutua? Minkälaisia keinoja sinulla on työssäsi auttaa? Hyvä kysymys. Ei kovin helppo kysymys. Ei missään nimessä helppo kysymys. Usein ihmisiä helpottaa jo pelkästään se, että he saa asiaa purkaa ja saa jotenkin sitä sydäntään siinä avata sen hetken verran. Ja diakoniatyön ehdoton vahvuus on just siinä, että me voidaan tarjota ihmiselle sitä aikaa ja voidaan tarjota ihminen, johon tukeutua. Se on semmoinen asia, mitä sosiaalitoimessa esimerkiksi ei välttämättä enää nykyään ole tarjolla. Aika paljon pitää asioita hoitaa esimerkiksi tietokoneen kautta ja osata tietokoneella ruudulla lomakkeella kuvailla se oma tilanteensa tai perustella joku avun tarve, eikä kaikilla ole sitä. Se on aika vaikeaa ilmaisua ehkä joillekin. Kyllä. Tällä hetkellähän Tampereen sosiaalitoimi on aika lailla tuolla hatan päällä. On hyvin vaikea päästä sinne sitten tapaan ihan sitä omaa sosiaalityöntekijää, että lähinnä sinne päähän ollaan kontaktissa erilaisten hakemusten kanssa ja ihmisen kohtaaminen jää uupumaan. Ja paljon mäkin kohtaan työssäni ihmisiä, joilla ei välttämättä ole sitä kirjallista kykyä niinkään. Heidän olisi paljon helpompi kertoa omin sanoin siitä tilanteestaan ja omin sanoin purkaa sitä vyyhtiä jonkun ihmisen kanssa. Tällainen hakemusten kirjoittelu ja tilanteen jollain tavalla kirjallisesti kuvaaminen voi olla monille kynnyskysymys. Ja se byrokratia on myös aika haastavaa, se, että osaa täyttää jokaisen oikean jutun ja hakea ne oikeat liitteet. Ja en tiedä, ehkä se vaatii vähän energiaa, että menee vaikka kirjaston koneelle tai jonnekin hoitamaan, jos ei ole itsellä varaa esimerkiksi tietokoneeseen tai vaikka puhelimeen. Niin siinähän on ihan siis valtavasti ongelman päällä. Kaikilla ei ole todellakaan käytössään tietokonetta eikä kaikki osaa sitä välttämättä edes käyttää. Ja hakemusten täyttely on sitten tietysti ihan oma lukunsa. Mä oon työssäni törmännyt tähän, että käsittelyaika toimeentulotukihakemuksessa on esimerkiksi lakisääteisesti se 7 päivää. Ja Tamperehan siinä nyt ei ole välillä pysynyt, vaan ne hakemuksen käsittelyajat on venynyt ja paukkunut. Ja ne on venynyt entisestään usein myös senkin takia, että ei ole kaikkia tarvittavia liitteitä näiden hakemusten kyljessä kiinni. Ja kun tämmöinen lisäselvityspyyntö lähetetään asiakkaalle, niin käsittelyajat vaan entisestään venähtää ja sitten ihmiset hakeutuu esimerkiksi kirkon piiriin ja diakonian avun piiriin. Diakoni Antti Kulmala, tarraan tuohon, mitä sanoit ihan alussa, kun sanoit, että ihminen tulee juttelemaan, niin hän saattaa olla tympääntynyt tai masentunut, kun tulee tapaamaan diakonia. Jos puhutaan masennuksesta ja köyhyydestä, niin kumpi on syy ja kumpi on seuraus? Voiko vetää selkeitä linjoja? Ne käy kyllä käsikynkkää keskenään. Niiden erottaminen on hyvin ongelmallista. Masennus köyhdyttää ja köyhyys masentaa. Siihen on vaikea myös puuttua ihan suoralta kädeltä yhden tapaamisen aikana. Se on aivan totta ja Kuule-köyhää toimikunnan puheenjohtajana muistan, että me ollaan toimikuntana otettu tähän asiaan aikaisemminkin kantaa ja lähetetty ihan peruspalveluministerille Maria Guzenina Richardsonille tästä kirjelmäkin aikanaan, että tähän on syytä kiinnittää huomioon, että esimerkiksi sosiaalialan koulutuksessa niin
niin aivan eri tavalla kannattaisi kiinnittää huomioon siihen asiakkaan masentuneisuuden tunnistamiseen, koska masennus voi olla usein nostamassa sitä kynnystä, että ihminen ylipäätään hakee niitä etuisuuksia, mitkä hän on oikeutettu hakemaan. Lopuksi kysyn tuosta toimikunnan nimestä Kuule köyhää toimikunta. Kuinka helposti se köyhän ääni jää kuulematta? Köyhän ääni jää kuulematta helposti just tämän masentuneisuuden takia. Ihmisistä tulee masentuneina näköalattomia ja toivottomia ja ne henkilökohtaiset voimavarat jää uupuun, että jaksaisi enää ajaa sitä omaa asiaansa. Tällaiseen tarpeeseen on perustettu Tampereella Kuule köyhää toimikunta, jossa puolet 13 jäsenestä on itse köyhiä ja puolet sitten työntekijöitä, jotka työnsä puolesta on tekemisissä näiden köyhyyskysymysten kanssa. Tehdään erilaisia aloitteita ja ollaan tekemisissä kansanedustajien ja kunnanvaltuutettujen kanssa ja erilaisten valtaa pitävien tahojen kanssa ja viedään kentältä ihan suoraan se köyhien ihmisten ääni kuultavaksi.